Termosta, tervetuloa tekniikkaluolaan. Aika moni tietää, että mä oon itse iPhone-käyttäjä, vaikka mä Android-puhelimia testaankin. Ja mun oma puhelin on tää iPhone 11. Se tulee nyt syksyllä 2 vuoden ikään, niin mä ajattelin, että otetaan nyt tähän heinäkuun alkuun tämmönen eräänlainen katsaus. Että mitä hyvää, mitä huonoa, kuinka puhelin on ikääntynyt ihan näin ulkoisesti ja sitten softaltaan. Niin joo. Käydään vähän läpi hommia. Tervetuloa mukaan videolle. Jos muutama sanan siitä, että miksi mä nyt käytän iPhonea, vaikka tietysti Android-puhelimia pääasiassa testaankin, niin no, moni tietää myös sen, että mä käytän Applen koneita ihan videoeditointiin ja muuhun, niin tää yhteen pelaaminen esimerkiksi ton Mac Minin kanssa, niin se on ehkä se suurin syy. Ja toinen iso syy on se, että iOS:lle noin monet some-appit, niin kuin IG:n kamera, optimointi sun muut, niin ne on paljon paremmalla tasolla, mitä sitten taas Android-puolella. Niin kun some tekee työkseen, niin sen takia iPhone on itselle se selkeä valinta. Mutta, kuinka tää nyt sitten on ikääntynyt? Jos vähän yleisesti puhelimen käytöstä. Mulla on aina ollut tässä suojakuoret käytössä, käytännössä koko puhelimen eliniän ajan. Joskus, jos mä lähden vaikka johonkin juhliin tai muuhun, pitää saada puvun taskuun puhelin, niin sit mä otan suojakuoret pois, että tää on vähän tämmönen slimmimpi malli, mut käytännössä aina se on ollut suojattuna. Ja tää runko ja takalasi, ne on pysynyt ihan hyvässä kuosissa, niissä ei oikeastaan ole mitään kulmanjälkiä. Mutta sitten, yksi asia, mistä mä vähän ehkä annan itselleni sapiskaa, niin näyttö, näytön suojaaminen. Mulla ei ole ikinä ollut tässä minkäännäköistä suojalasia, panssarilasia, ja sen kyllä huomaa. Tässä näytössä on yllättävän paljon naarmuja ja suhteellisen syviäkin semmosia. Tuossa näette vähän esimerkkiä, niin nämä mua harmittaa ihan aidosti, että mä en ole tätä suojannut, vaikka nyt sitten suojakalvolla tai jollain vastaavalla. Mut joo, tää vaikuttaa kuitenkin laitteen jälleenmyyntiarvoja muuhun, niin se on ehkä vähän semmoinen harmi. Ja mä oon oikeastaan jopa yllättynytkin, että tuossa on noinkin syviä uurteita tuossa lasissa. No melkein 2 vuotta puhelimen käyttöä, siinä on monia lataussyklejä ja niin edespäin. Niin kuinka sitten akun käyttö? No ensinnäkin täytyy se sanoa, että mä oon ostanut tähän ihan pikalaturin. Mä en ole sillä mukana toimitettavalla etänalaturilla tätä oikeastaan lataillut ikinä. Langatonta latausta on myös käyttänyt. Ja tossa mä kävin vähän noita akun statseja, speksejä läpi, mitä tuolta sitten käyttöjärjestelmän syövereistä löytyy. Niin akun tämän hetken kunto, se on 89%. Muistaakseni 80% on se, missä sitten rupeaa toi akun kunto selkeästi heikkeneen. Eli 2 vuodessa on 11% tullut sitten akun kulmaan. Lataussyklejä mä en tosta nyt ihan äkkiseltään hoksannut, mutta mä voin laittaa ne tohon, jos mä sen tilaston jostain vielä löydän. Valmiustilan kesto, se on yhä edelleen hyvä. Siinä ei ole mitään. Mutta kyllä mä oon huomannut, että tietysti akku rupeaa jonkun verran nopeammin kulumaan, mitä silloin uutena. Mutta sanotaan, että maltillisella käytöllä kyllä mä tällä päivän loppuun pääsen, jos ei ihan hirveästi tuota puhelinta räpeillä. No kameroiden suorituskyky, tässähän tosiaan on täällä tää ihan normi pääkamera ja sitten laaja kulma. Telekameraa tästä ei löydy ja se on oikeastaan se, mikä mua välillä vähän harmittaa. Mä tykkäisin, että olisi vähän enemmän ulottumaa. Toki mulla on tuossa tommosia black eye linssejä, mitä joskus tulee käyteltyä, muut ehkä vähän harvemmin. Että se telekameran puute, se on semmoinen selkeä miinus, minkä mä nyt oon tässä muutaman vuoden mittaan huomannut. Mut muuten kameroiden suorituskyky, mä otan täällä tosi paljon kuvia, esimerkiksi tekniikkaluolan somekanaviin, sit mä käytän niitä jossain Lightroomin kautta, tuossa on muutamia esimerkkejä, niin kyllä tää yhä edelleen ottaa todella hyviä kuvia. En oo kyllä huomannut, tai sanotaan, että en sen suhteen ole kokenut tarvetta päivittää. Ja muutenkin tää puhelimen käyttötuntuma, kuinka tuo käyttöjärjestelmä toimii, niin ei siinä ole käytännössä mitään hidastelua. Se on ihan yhtä näpsäkkä mitä uutenakin. Päivityksiä tulee, okei, mulla kulkee nyt tässä beta-versiot. iOS 15 mä en ole tähän vielä beta-versio lataillut, mutta tuossa 14 mennään aina noilla beta-versioilla eteenpäin, niin ihan hyviä on toi suorituskyky kyllä. No mites sitten tämän tulevaisuus? No jos ihan päivityksiä mietitään, niin iPhoneja pääasiallisesti on päivitetty noin 5 vuoden sykleissä. Tai että ne saa 5 vuotta noita päivityksiä. Niin sen suhteen mä oon ihan luottavaisin mielin. Et ei mulla ainakaan vielä mitään semmoista
pakottavaa tarvetta päivittää laitetta. Mä ihan tyytyväisenä tätä käyttelen. Että joo, kaiken kaikkiaan on ollut ihan tyytyväinen. Sanotaan, että ihan hyvä sijoitus ollut. Ja tossa mitä mä oon kattellut, niin esimerkiksi käytettynä iPhone 11 saa nykyään siinä alta 500 €. Näitä on eri firmoja, jotka myy sitten näitä kunnostettuja puhelimia esimerkiksi. Niin mun mielestä se on loppujen lopuksi ihan hyvä valinta kyllä. Ja itse asiassa se täytyy sanoa, vaikka monesti Apple tästä Lightning-liitännästä vähän, sillä annetaan vähän runtua siitä, että miksi pitää olla tämmöinen omanlainen liitin, niin se kestää aikaa kyllä hyvin ja mekaanista kulumista. Se on vieläkin yllättävän napakka se liitos. Monesti esimerkiksi USB-C on semmoinen, että se vanhemmita rupeaa vähän löystyä, siitä tulee vähän semmoinen väliä. Niin tämä Lightning-liitäntä, se on yhä edelleen tosi napakka, kun sä laitat ton laturin piuhan siihen kiinni, niin ihan samalla lailla niin kuin melkein voisi sanoa, että kuin uutena. Että toki joskus vähän putsailee tota, mutta muuten ihan hyvä suoritus senkin suhteen. Eli summa summarum. Telekamera olisi kiva, mutta muuten mä oon ollut todella tyytyväinen tähän laitteeseen ja jatkan ihan tyytyväisenä sen käyttöön tästä eteenpäinkin. Ja sitten jos joskus päivitän puhelinta, niin muistan siihen myös ton panssarilasin tai näytönsuojakalvon. Tässä oli meikäläisen mietteet tai tämmönen välitilinpäätös iPhone 11. Jos tykkäsit, pistä yläpeukkua. Jos et tykännyt, niin pistä sitten alapeukkua. Sekin vaihtoehto siellä on. Mutta muuten, jos tykkäsit, pistä video jakoon, kanavaa tilaukseen. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.